torstai logia tässä, että tässä on muuten torstai mennyt muut hyvin ja näin, niin on se mennyt muutenkin hyvin ja näin, niin eipä siinä. Tässä on se mennyt tämä torstai muutenkin on mennyt hyvin ja näin, että tässä on se menee ja näin, niin eipä siinä ja näin, että tässä se menee ja tästä videosta valitettavasti tästä videosta joudun ottaa sitten peukut pois kokonaan käytöstä ja näin, niin sen takia, että ei alipeukutteja enää tulisi, niin siksi mä otan peukut tästä videosta sitten pois käytöstä ja näin, niin näin sitten vähänkin opitte, että mä otan tästä videosta sitten peukut kokonaan pois ja näin, niin että ja näin, että eipä siinä se enempää ja näin, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.